hienoille opettajasynttärille, niin... Minun on pakko. No istu, Einari! Voi, että minä olen löytänyt uuden poikakaverin ja minähän olisin justiinsa löytille, niin sehän on ollut esitellä, kun minä olen puhelimessa vai selvittänyt, että tämä on ihana Einari. No minun rakaa. No rauhoitu. No kuule, minä olen ja puhumisen taas Einarille, että se on parempi olla kuule tossu alla kuin tuolla taivas alla, että kuule tossusta tulee välillä, jos liian heittää mun puhelin ja se elää sitä selvitä, kun mulla on paljon asioita. Niin minä kerron vähän sinusta, minkälainen sinä oot. Sullahan on tietenkin kaikki paikat kunnossa ja sillä lailla on virrillimies, kun mulla on 20 vuotta minä on nuorempi. Että sillä laillahan minä otin sen, että se on minun gynekologin välillä. Että pitää ihan korovaa reikiä sillä lailla ja kaiken näköisiä. Elää se asia minä selvitän, niin asiat menee oikein. Ja se kun ei tarvitse tiedä, vaikka sehän ei ole vasta kuin 60, vaan se on monesti semmoinen poika, että se koittaa aina selvittää hirveästi vaan. Minä oon puhumisesta, nyt kuulen. Ei niin mihin minä ihastuinkaan. Minähän ihastuin tietenkin kun on tukkoa. Monesti on niin kaljuja jo tuossa iässä ja sitten noihin komeisiin piiksiin. Ja siihen virriin liuttiin. Minä kyllä, että onko se taas niin virriin, että se on monesti jäänyt housutkin auki, että maahan kiinni ne housut. Ei kun aukihan ne on taas. Tuossa kävi portaasta kusasemassa kun lähettiin, kun se ei taho millään oppia, kun minun luokse sinne Kaasatille kerrostaloon, niin se on asunut omakotitalossa, niin se siellä aina kusi siitä portaalta. Nyt se tuollakin käypi ja naapurit aina, että kuka siihen kussoo. Ai se on ureja. Minä että no se on naapurin määräkoirahan se kussoo siihen. Heltasena on nurrikkoja, voi että sopi hävetä. Ei mitään hävetä, kun ihana mies, sinä oot justiinsa löysi sinun, niin voi... No mitä mä sanon? Ei mitään. Ja sitten voisin teille kertoa vähän tämmöinen hyskys, että minähän otin uudet rinnat, kun Einarillähän oli niitä osakkeita ja rahastoja ja isoja, niin hyvässä tässä kävin katsomaan laitattavassa sitten siellä kirungilla ihan uudet rinnat ja kyllä Einari tykkää. Mutta rautan vähän sitä rahastoa. Eikö ollut mukava, että kävin leikkauksessa? No et sä sinä paljon sitä tiedä. Ei se ole Einari, se on semmoinen mukava mies. Se on hirveän kova puhumaan, vaan minä aina sanon, että se on paljon parempi olla tossu alla kuin taivas alla. Että ei kannata paljon puhua. Yrittää se aina on se niin musikaalinen. Ei oo. No joo, en tiedä. Ystävänpäivä Joo, täällä se kun se opettaja istuu tuossa, kyllä vähän tultiin opettaja syntymäpäivillä. Niinhän me tultiin, niin voitte kuulla monesti saattaa olla, että ne kaikki ei kerkeä selvittääkään, vaan sinähän se on vielä kovempi puhua kuin minä, mutta minä kuitenkin nyt puhun hoidettavan puheen. Saatko soittaa ystävänpäivästä? No nyt soita! Nyt minä lupaan, että saat soittaa sillä ukulelellä. Elä! Syntymäpäivä! No niin, no soita, jos se tulloo nyt. Sitä ei tiedä milloin sillä aina tulloo. Sillä joskus tulloo ja joskus ei. Viagra. Tarja, oot ihana, kun synttäreitäs vietetään tänään. Tarja, oot ihana, kun 60 vuotta tulee täyteen nyt. Minulla meni tuo selkä tuolla. Älä kuule tiedä. Mettätöissä silloin Joo, 60-luvulla. nyt minä sanon. Elä sinä. Parempi olla kuule tossu alla kuin taivas alla. Että oikeasti siis onhan se mehtätöitäkin tehnyt. Mutta kyllähän silloin ihan penikasta asti ollut syntymättä, että solioosi selässä. Ei, on se selkä rangaton mies. Että se aina koittaa kaikkia vaan. Ei, minähän se kuvoo sille kaikki nuo sukat ja vaatteet ompelle ja laita. Ja voi että se on suloinen, kun vähän rahastoa aukas. Missä kengät? Koska kun minä en pysty antamaan. Eihän sinä taas puutu siihen, minä sille mitään kuitenkin kaikille. Minä en pysty laittamaan sille niitä parempia juhlakenkiä jalkaa ollenkaan, kun yhdesti laiton. Niin ei muuta meni Arinaa, kun Alberttiin tanssimaan.
Minä sanon aina, että yhdessä kuljetaan. Yhdessä on parempi kulkea näin, vaikka töppöset jalassa ei koo. Niin, jos Oishan se mukava, kun jos on saanut näin hyvän naisen ja tekoninnalla, ei, kuule, älä sä puhu mitään. Minä oon ja puhumisen. Mä oon aina sanonut, että ne on niin kova puhumaan, että sinun ei kannata enää hirveästi puhua. No, minä puhun vain. Niin! Uskotko nähdään? Istu minä ihan yritän suorassa istua. Mä ajattelin vaan, että kun vesisatteella kun käy vähän tulla ulos. Älä, kun sille ei pidä mitään. Ei oo kenkiä. Ei se musta hirveästi. Ihan lautakunta saat. On vai ihan näitä pitää miehiä opettaa. Nuoret on kyllä nuoria. Opeta tällä lailla tossu alla, vaan niin se on hyvä olla. Ja siinä on katsonut. Sillä lailla kannattaa aina vaan, että antaa puolison puhua. Niin, ja se kumppani, vaikka ei naimisissakaan vielä on se, niin se on parempi. Ne hoitaa kaikki asiat. Voi että rakastaa, niin rakastasit, kun lähetään kuule nyt jo, tiedätkö? Minä sanon sitten mihin mennään. Nyt me lähetään.